kisahankkeeseen ja tällä radalla pitää näkemässä. Tuo show kestää parikymmentä minuuttia ja me jatkamme 15.45. Silloin Road Course avoinluokka History 12 kierrosta. Meillä on 3 kilpailua tällä hetkellä ajamatta. 15.45 alkaa Road Course avoinluokka History 12 kierrosta. Sitten mini tonni alkaa kello 15. Ja 16.45 päivän viimeisenä Legendsin Super A-finaali. Ja kuten todettua, me jatkamme 15.45. Otetaan tää sen verran historiikkietietoa, taustatietoja. Numerolla 52 Ford Anglia Superilla vuodelta 1964. Sillä ajaa ystävämme Henrik Weiner, 43-vuotias kuljettaja. Hän on Mustasaaresta, Stockholmista, Historic Race Finlandin ja Vaasan UAn jäsen. Ja harrastaa 60-luvun museoautoja ja kilpa-autoja. Soittaa kitaraa, bassoa, rukkuja, koskettimia, huuliarkkua, pianoa, suuta ja laulaa. Ralliauto pelastettu metsästä ja tehty Historic rata-auto ylimääräistä vanhoista osista, mitä on jäänyt liiterin tuskaan. Näin siis Henrik Weiner kirjoittaa ja ajaa sitten tuolla numerolla 52 seuraavassa lähdössä Angliaa. Pasi Mäntistö on eteläpuolelmaan UAn toisen polven. Asfaltilla kirjoittaa Pasi Mäntistö. Seinäjoen Ruosteenesto Pro Drivers ajokoulu Seinäjoella, Makeuden Hydro, Makeuden toimistotukku, Reatek, IVC Oy ja Seinäjoen Kuuloasema Oy antavat Pasille tärkeää tukea tässä kilpailumeiningissä. Myös Pasi mukana tuossa seuraavassa lähdössä. Otetaan nää kaksinkin. Minun näytöllä. Varmaan Formula menee kanssa. Se ei jää. Ei kyllä. Ei jatko Renalle. Ja tässä samalla Henry Rajala sitten esittelee Formula Renaultia, Kaneliksen Formula Renaultia, jolla tämä kartingissa varsin hyvin pärjännyt kuljettaja ajaa meillä täällä näytösajoa ja on muistaakseni SM-sarjassa siellä mukana. Minulle ei tähän sen kummempia tietoja ole siitä tuotu, mutta näin kuitenkin asia lienee. Edelleen sinne tulee Lopos Finlandin esittelyajoon edullinen harrasteautoluokka, auto Lotus 7 Caterham-tyyppinen puskiruusmuseoauto. Ja autot rakennetaan Ron Championin kirjan Fill Your Own Sports Cars. Ja tässä ensimmäinen Lopos liikkeellä. Se on todellinen harrasteluokka, jossa pidetään alhaalla autolla erittäin samanlaisia. Sarjassa ajetaan 4 virallista kilpailuviikonloppua ja niiden aikana 7 kilpailulähtöä. Lisäksi voi osallistua sarjan ulkopuolisiin avoimiin lähtöön, joita vuonna 2009 oli 7 kappaletta. Lokoskia ajetaan sarjoja Norjassa, Ruotsissa, Tanskassa, Virossa ja Englannissa ja mikä parhaita, se on kaikissa samanlainen. Pohjoismaissa ajetaan kovatasoinen Scandinavian Masters-sarja. Suomalaisella Lokoskilla voi kilpailla Pohjoismaissa. Suomessa kilpailukuntoisia autoja oli vuonna 2009 15 kipaletta.
Ja kaudelle 2010 radalle on valmistumassa uusia kilpailijoita ja autoja. Suomessa käytettyjä moottoreita muun muassa TS20 Alfa. Ja Kentti Kutonen Mazda 2 litraa. 8-venttiilisenä ja näin edelleen. Ja lopuksi ja Formula Renault on tässä edellä ja Henri Rajala ottaa sitten mallikin pienen lähdönkin vielä. Tällä lailla. Ja seuraava lähtö, hyvät ystävät, on kun on